Joo, siinä on petään takapyörän laakeri. Kävin tuosta Pasilta uudet hakemassa, mutta sekin on vähän. Pasi otti niistä vissiin 11 euroa kappale, mutta olisi niitä puolet halvemmalla netistä saanut, mutta postikulut tietysti ja oottamiset ja kaikki, niin onhan se tietysti. Nämä on muuten petassa aika järreet, kun se näytti noita derbiä ja tämmöisten rillukohen laakeria, niin nehän oli niinku suurin piirtein tämän sisäkoolin kokoisia. On nämä petassa on ihan kunnon järreet laakerit. Sitten otin tuon magneton ulosvetäjän. Sanoiko se 9,5 tästä vai mitä se? Taisipa kympinkin ottaa, vaikka 9,5 sanoo. Niin tota. Ja sitten sanoo, että sitä ei kannata millään yleis ulosvetäjillä sieltä ulkokehältä sitä magneettoa irrotella, että se pitää olla just tämmöinen. Mutta niinhän se tietysti myyntimies sanoo. Siinä on pojalle nyt vähän illaksi tuunia, kun vaihtaa pettaan tuosta takapyörän laakerit. Ja en tiedä, mitä se sinne magneeton taakse on menossa. Niin siinä on magneeton ulosvetäjä.